Oikein hyvää päivää sinullekin. Joo. On aika taas pitkästä aikaa käydä läpi, minkälaisia kasveja meillä täällä on kasvamassa. Pari viikkoahan siitäkin on, kun viimeksi on kasveen tiimoilta oikeastaan esitelty näitä taimia. Horsmapöydäksi tätä on sanottu, horsmapöytä, vaikka ei tässä nyt itse asiassa horsma ole, mutta no täällä nyt kesäkurpitsaa, Diamant F1, 3 taimea. Sitten on nämä jalopeenot, kyllähän te olette näitä saattanut nähdäkin edellisissä. Oliko se edellinen video kasvimaahommat jatkuvat, missä nää olin Silja kanssa. Kiva vauhtia köpöttelee. Vesimeloni vähän tässä. Tuossa on vähän tomaattia. Perkele, toi on kaatunut. Ei semmoista sais kyllä itse asiassa tehdä. Ainahan ne siinä. Se on se, kattokaa se uhma. On kiva tehdä aina silleen, miten ei pitäisi tehdä. Juu, sitten tää on taminaa. Sitten tuolla on paprikaa. Sitten vesimelonia, vähän isompaa, varttuneempaa taimea. Tossa on vähän esimakua. Ne on oikeasti aika isoja. Tässä on sitten tomaattia, losetto F1, amppelimallia. Tai siihen hyvin soveltuvaa mallia. 3 kappaletta. Ne on aika massiiviset, kun vertaa, että mitä nämä muut. Sitten tossa on vähän, mitä toi nyt on. Toi on yhtä tomaattia. En muista nyt. En muista mikä se oli. Ei kun siis tuo on taminaa ja tää on tämä Tiny Tim. Tää kasvaa aika pieneksi. Tiny Tim. Juu, ja tossa on kans vesimelonista. Tässä oli vähän raamaa, kun tossa katkesi toi yksi taimi meni poikki noista siskon vesimelonin taimista, mutta se on vesilasissa ollut nyt pari viikkoa ja ei se kyllä juurta näytä tulevan, mutta hengissä se ainakin on. Niin siinä se vesilasissa vaan on, perkele. Hyvin kasvaa. Selvä. Tässä on nyt vaan oikeastaan murto-osa, mitä meillä on tässä näytettävää. Lähdetäänpä seuraaviin pisteisiin. Ja nyt molemme. Se on varmaan muuten Itä-Suomea tää molen solet. No, me olemme nyt täällä sisäsaunassa. Vaatteet päällä. Tämä on kuulkaa maissia, tämä iloinen veitikka. Nää on kasvanut pirun nopeasti. Näitä ei tainnut vuorokauden jälkeen vuorokaus sitten ollut mitään elonmerkkejä. Mutta nythän tässä on kasvanut paljon tämmösiä veikeitä. 21 näitä tässä pitäisi olla tulossa ja on näistä varmaan yli 10 jo itänyt. Ja sitten tuolla on pumppu nyt turpa kiinni. Tuolla on vielä vähän kesäkurpitsaa, kun on noit siemeniä, niin ajattelin, että kasvattaa taimiksi. Ei ole vielä itänyt, mutta kyllä ne siitä niin antaa jollekin sukulaismummolle niin tuosta iloa tähän maailmaan. Tänään kun kävin taas kirkossa, niin siellähän puhuttiin, että tee ihmisille hyvä teko. Niin nyt me teemme hyvän teon jollekin ihmisille, kun hän saa ilmaisen kesäkurpitsan taimen. Jeesus Kristus olen, kun olen niin hyvä. No mut joo, mennäänpä seuraaville kasville. Joo, tulin terassille. Meillä on toi perunan laikevalikoima, oli semmonen 4-kertainen, mutta yksi laike loppu. Ja laikkeethan oli tosiaan suurilta saatu, no sanotaan näin, että suurin kasvattama peruna. Sitten Kivistö Special mieheltä saatu heidän itse kasvattavansa peruna. Sitten kaupasta ostettu itänyt peruna ja Sivan roskiksesta dyykattu peruna. Eli meillä on 4 erilaista sortimenttia ja nyt se suurin kasvattama peruna on nyt istutettu, että vielä olisi 3 eri perunalajiketta, perkele. Joo, meillä ei kato, onhan ne jotakin laikkeita, mutta ne ei nyt voi olla mitään nimikkeellä Timo tai Siikli. Ne on saamispaikan mukaan nimetty. Mutta joo, huomioikaapas se, että olen nyt minun omassa kotonani, että ei tule epäselvyyksiä sitten välttämättä, kun on ollut vähän kaikenlaisia videoita niin mökiltä kuin sitten tästä kotontakin. Niin
Niin ne kaikki kaivurit oli siellä mökillä ja nyt mä oon himas. Sunnuntai-ehtoota. No mutta päärynäpuu Pepi. Kyllä tulee lehtiä ja en tiedä onko nää nyt semmosia lehtiä alkuja, mistä tulee kukkiakin ja jos noihin tulee kukat kaikkiin, niin se on kyllä erittäin hieno juttu, koska niitä tulee paljon. Se on siinä ihan päivien sisällä auki. Täällä sitten keskiviikkona jo. Kyllä, kaikista ennakko-oletuksista huolimatta, niin kesäkurpitsan taimi laitettu keskiviikkona. Ja kyllä, hengissä on. Illalla, tai siis yöllä tämä on ollut päällä ja päivin tämmönen muovia. Jos on ollut kylmä yö, niin tämmöstä niinku harson tapasta, mitä mä autotallista on jotain yleisrättikangas, mikä helvetti. Tämmönen valkoinen, vähän niinku harso. Yhtenä yön oli sitäkin, mut ei se tosta yhtään huonommaksi mennyt, että ei se nyt oikeastaan oo kasvanutkaan, mutta se nyt varmaan juurta tossa vielä väsää tähän kohopenkkiin ja sit rupee kasvamaan. Ja mulkkuja täällä on niin hirvittävästi, että en tiedä, se voi olla nyt mun ongelma tässä, että varmaan sekin alkaa häiritä nyt näitä mun harrasteita. Perkele. Jos nyt saa kasvi pysyä hengissä kylmältä, niin sit vittu murkut tulee. Ettei tää kans ihan on niinku kiveen hakatun helppoa apteekin hyllyltä. Hittolainen, kattokaa nyt. Ne on ihan helvetisti. Tähän täytyy saada muutos tähän ongelmaan. Nyt Sipilää peräänkuulutetaan, että täytyy tässä uudessa hallitusohjelmassa olla tämmönen joku Muurahaisen karkotusohjelma, että ennen kuin ruvetaan niinku ulkomaalaisia, ketkä on täällä tehnyt vakavia rikoksia karkottamaan, niin mielestäni on nyt paljon ajankohtaisempaa karkottaa nämä muurahaiset täältä kasvimaalta. Että mä näen nyt tässä semmoisen asian, kun nämä on niinku saatanan hitaita, jos näitä tällä kapulalla niinku rupee manuaalisesti yksitellen lopettamaan. Että niinku, ei se Hitlerkään, niin yrittihän se niitä juutalaisia niinku ampumalla eikä tappaa, mutta herra jestas minkälainen luotihukka siinä olisi mennyt. Niin sitten keksin vähän semmoisen käytännöllisemmän ja tehokkaamman teollisen tavan, niinku tämä kaasu, että munkin täytyy ruveta keksiä, ei tää yksilönä tappaminen, tää on aivan turhaa. Perkele. Joo. No, ainakin se on hengissä niinku kylmältä säilynyt, että säilyköön se hengissä myös tästä eteenpäin. Tälle mä en oo vielä mitään käyttöä keksinyt, mutta tulee sekin päivä tähän elämään. Täällä nytten laatikossahan elämä on iloista elämää. Täällä on valkosipulit. Pyllistävät jo maailmaan iloiseen, kun nämä on pari viikkoa sitten istutettu. Ja sipuli tossa on tässä ja sitten tossa on porkkana ja loputon salaattia, kuutta, erilaista sortimenttia. Ei oo mitään eloa siellä salaattipuolella, mut ehkä ne sitten kun ilmat tästä lämpenee, tai sitten kusin koko homman. Vaihtoehdot oli siinä. Joo, siinä nyt koko loota kuitenkin ihan täynnä. Sitten täällä on härkäpapukontu istutettu keskiviikkona, ei kun torstaina. Joo, se oli torstaipäivä kun mä pistin 21 siementä ja 3 riviin 7 siementä per rivi. 5 sentin syvyyteen muutaman tunnin niin vedessä lilluttelun jälkeen. Jos siitä lähtee papua tulemaan kontunimistä härkäpapua. Selvä. Muutaman illan värkkäsin torstai ja perjantai ja lauantai niinku iltojen ratoks tämmöset porrastettu kasvimaan, kun tässä on tämmönen multakasa ja mä ajattelin mitä tälle tekee, että meinasin tonne toisaalle ruveta kuskaa multaa, mutta sitten mietin, että mitä perkeleen järkeä on vietty multaa pois, kun mä voin... Joo, joku tulee tänne näköjään kaahailemaan. No sittenhän me saadaan videolle, kun mä heitän lapion vittu ikkunasta sisään. Joo, no
ajattelin, että ei sitä multa kannata viiä yhtään minnekään, jos mä tuonkin sen kasvin vaan tänne. Ja no tämmösen kivet eti pihalta, tämmösiä pyöreitä kiviä. 3 tälleen porrasti ja täällä on perunaa nyt tätä laiketta suuri. Siitä on nyt 15 kappaletta laitettu perunaa, että 5 per rivi ja hyvällä tuurilla juhannuksen vois tästä pottua vetää, että vielä kun tää ilmastonmuutos vähän etenee ja Brysselin herrat säätää, niin kohta meillä täällä kasvaa viini. Tämähän olisi oikein niinku, tää on tämmönen niinku mun oma niinku Sveitsi, niin tavallaan tää alue nyt, tää on porrastettu niinku Sveitsissä, siellä Alppien rinteillä on porrastettu ja iloinen viini voi siellä sitten kasvaa ja nautiskella olostaan. Tässä siis tää on nyt tämmönen kokeellinen perunamaa, mutta todellisuudessa viiniähän tähän sitten tulee, kun tää aika tästä vaan vähän kypsenee, niin kyllä moni kasvattaa jo viiniä niinku köynnöstä, mutta semmosia pensaita ei taida kovin moni jamppesteri vielä kasvattaa, mutta kyllä meillä siihenkin tullaan menemään tässä joku kaunis sunnuntai-aamu vielä. Tässä on niin hyvät puitteet. Tää on niin, tulee semmonen alppimainen tunnelma. Tuolla kuulkaa torvet soi ja käkikellot kukkuu ja syödään juustoja ja tälleen. Katellaan ajan leppoisaa ja seesteistä kuluntaa Rolexista. Lasketellaan näitä rinteitä sit talvella, kun tulee lunta, jos enää sitäkään tulee, niin lasketaan suksilla aina tuolta alas tonne. Joo, semmonen Sveitsi. Tässä on niinku tämmöstä hyvin niinku taiteellista luovuutta kyllä päästy käyttämään nyt, kun näitä kiviä on tähän laitettu. Että tää on nyt erittäin semmonen niinku puutarha-alan ammattimiehen suorastaan niinku taidon ja opin näyte. Herran Jumala, kyllä se joutuu kohta poika menemään alan ammattimieheksi. Tommosiakin se vaan rakentelee täällä päivät pitkät perkele. Ja tohon päälle sitten ajattelin muutaman kesäkurpitsa taimenloittoon, niin ne kun leviää, niin nehän peittää tän koko mäjen, niin ne tukahuttaa niillä jättilehillään nää kaiken maailman rikkaruohot ja muut paskat. Kun tää on niin ikävän näköinen ollut, kun tässä on kasvanut kaiken näköistä, niin turhaa, niin nyt ei sit sitäkään ongelmaa pitäisi olla, kun muutama kesäkurpitsa, niin eikös hoitaa sitten tämän mään oikein siistiin kuntoon. Joo, mut näin ikkee. Voidaan vielä ottaa katsaus, viinimarja pensaat hyvässä lehdessä. Samo hyvässä lehdessä. Leikattiin tossa vähän päälle kuukausi sitten, että ne on ihan tuoretta leikkausta. Hyvä. Kukkia tulee. Sitten tää, mistä tehtiin tää punakanelivideo, tää ei oo vielä lehdessä, että mä en tiedä, että aikooko tää ikinä tästä enää kasvaa, kun jotenkin vähän tuntuu siltä, että se on outoa, kun tossa on tommoset isot lehdet jo ja täällä ei oo oikein mitään muuta kuin tommosia nuppuja vasta ja se on ihan hyvin mahdollista, että ei tästä koskaan sitten mitään tuu, että sain sen tapettua liian rajulla leikkauksella, mitä vähän kyseenalaista, mutta syy on mitä luultavimmin tuolla, kun se meni rikki se pinta silloin, kun tossa oli se tuki. Ja siitä on joku vittu sieni voinut mennä sisään, niin se on sitten tappanut sen. Mä pistin siihen haavasuojaa tossa muutama ilta sitten ja tein uuden tuen tämmösen, missä on kaikki pehmustet, et ei ikinä revi auki enää. Yritän suoristaa ja näin, mutta kyllä tästä varmaan jotain voi vielä tullakin, mutta vähän on nyt semmonen skeptinen suhtautuminen asiaan, kun ei tästä nyt oikein tiedä, että onko siihen joku sieni saatana päässyt iskemään sitä. Se on sitten oma vika tai miten haluaa ottaa. Sitten se on viikkoon juotava viinaa. Se on sitten oltava hunningolla sen jälkeen, että se on se suomalaisen miehen itsesäälissä ryventä. Mekin kohta ryvemme itsesäälin syvissä pohjamudissa. Melkein annamme takuun siitä, että kohta itsesäälin syvissä mudissa ryvemme. Joo. Sitten mekin täällä roikumme lopulta köyden päässä niin kuin nämä iloiset pikkukivet, kun se itsesäälissä ryventää ei hellitä. Näin käy. Vittu murkku. Saatana, ei oo susta saakeli. Nythän on nekö tän tappaa.
Itsesäällisen ryventäkin on ihan turhaa, jos murkut tän tappaa. Kyllä on vaikeaksi mennyt perkele. Sitten tässä autotallissa vielä muutama hassu pikkunen kasvin nypykkä. Nää on herneitä, joka ikinen. Ja ihan kaupan kuivattua hernettä. En ole ikinä herneen kasvatuksessa monen vuoden kokemuksella tällä alalla. En ole kyllä mitään ostanut mitään hernesiemeniä. Ihan kaupan pussiherneistä on aina kasvattanut hyvällä menestyksellä. Ne on kuitenkin, no hinta-asioita tässä ei ole mietitty todellakaan, vaan ihan sitä, että miksi ei. Kaupasta saat hyviä herneitä ja nehän on jotain laatulajikkeita, mitkä on suunniteltu tähän tehoviljelyyn, että niitä voi kasvattaa pellossa, niin ne on kuitenkin satosiksi lajikkeiksi tehty. Niin mä oon aina vetänyt kaupan pussista ja niin on tänä vuonnakin, että ehkä vähän on ollut tänä vuonna heikompi tuo itämisprosentti kuin viime vuosina, kun toi on ollut muutaman vuotta vanha toi pussi. Et siitä tietenkin kannattaisi pitää huolta, että ne on ihan uusia ne herneet, koska nyt on vähän ollut kitsasta tää kasvu. Mutta kyllähän tässä 94 vai mitä helvettiä meidän laitoja. Yli puolethan tässä kuitenkin itää jo, että herneen kasvatus on oikeastaan, se on semmonen asia, millä mä niinku olen tavallaan niinku ennenkin on tehnyt sitä, että muuten mä oon näissä kaikissa muissa aika niinku märkäkorva, mutta herneen kasvatuksella on kuitenkin monen vuoden kokemus. Siitä tää on lähtenyt koko innostus ja harrastus niinku ihan herneen kasvatuksesta yksinään se että joo. Niitäkin täytyy olla, että kyllä näitä taimia nyt rupee se lähemmä 200 olemaan, kun näitäkin on se 100. Niin. Kyllähän tässä, kun ne lestadiolaiset on ne kanssa niin lössöjä, kun ne valittaa, että voi kun meillä on paljon lapsia, kun niitä on niin paljon hommaa, hoitaa ne 8 lasta. Tulkaa mun osaan, mulla on hei 100 lasta ja enemmänkin. Joka päivä tulee uusia lapsia, sit joku jostain 8, herran jumala, se on harjoittelu. Mulla on maaliskuussa sen verran vähän lapsia. Tää on vittu suurperheen isä. Nyt äkkiä valtio saa syytää monet tuet mulle, hei. Herran jumala. Kaikkea täällä maailmassa tuetaan ja lapsilisiä annetaan, mut kyllähän mun nyt pitäisi aika isot rahat vetää tuolta, että jos mä nyt todella 200 lapsen isä olen yksi huoltaja kaiken lisäksi, niin olen mä nyt mun mielestä aika oikeutettu niin kuin aika mojoviinkin tuki näiden asioiden suhteen. Että tässä on mun mielestä semmonen asia, että mä haluan Juha Sipilän tulevaa hallitusta perään kuuluttaa, että tässä on nyt vakava yhteiskunnallinen ongelma. Kasvin kasvattajille nyt yhteneväiset lapsilisät ja tuet ihan ihmisten kasvattajienkin kanssa. Et ei me yhtään se huonompi ihmisiä olla, vaikka nämä ei ole ihmisiä, niin ei näitä voi silti kohdella, että nämä olisi niinku jotenkin huonompia. Ihan yksilöitä nääkin on ja vaatii niinku hoitoa, lämpöä, hellyyttä, rakkautta, huomiota, leipää ja vittu sirkushuveja. Ei oo helppoa! Sitten ollaan viimeisellä pisteellä täällä meidän kartanon eteisessä. Kyllä, puhutaan nyt kartanosta ihan vaan siksi, että jollakin on hauskaa. Juu, nää on kaaloja. Näitten kasvattamista kun mä en itse asiassa osaa yhtään sanoa, että toivottavasti joku voisi siellä mulle kommentissa kertoa, mitä mun ehkä pitäisi tehdä, kun nää on ihan mullas, mitä on ehkä vähän lannotettu ja ei siitä pitäisi mitään haittaa kyllä olla tämmöisissä kindermunan niinku koteloista ja tommosissa levyissä ja kukkakaali, parsakaali, keräkaali ja kosteena pidetty. Ja tuolla yläkerraskin kävi silleen, oli huoneen lämmössä, kun tuli pienet taimet, ne kasvoi isoiksi, tai ison pitkiksi, hoikiksi, kaatu maahan, kuoli pois, istutin uusia ja sitten jostain luin, että pitäisi tuoda viileeseen ja toin tänne eteiseen, missä on varmaan alle 20 aina. Täällä ne on ollut ja ei ole kuollutkaan, mutta en nyt oikein tunnu kasvavankaan, että tossa ne on aika samoissa lähtöasemissa ja ei ne oikein niinku tosta minnekään mene ja kaatuu ja kasvaa pitkiksi ja honteloiksi. Ei saa kuulemma olla suorassa auringonvalossa eikä nää oo semmoseskaan ja vettä nää saa enemmän kuin Jukolan Matti viinaa, mut silti ei nää niinku, mikä näissä sitten on, että joutuu varmaan nyt kesän kaalintaimet kuitenkin nöyrtymään ja mennä ostaa jostain et en tiedä, onko purkki liian pieni vai mitä vittua tässä mut kun ei nää nyt oikein. Tällaista elämä on. Ei oo helppoa tää kaalin kasvatuskaan.
täytyy yrittää jotakin, kun ei vaan niinku tunnu oikein kasvavan. Et siinä ne juroo paikallaan tai kuolevat sit pystyyn. Et mikä on ongelma, niin sitä ei voi moni tietää. Mutta näin ikään meillä kuitenkin. Kyllä tästä ihan hyvä vuosi tulee. Paljon on kärsitty vilua ja nälkää. Balkanin vuorilla taistellessain.